1975, a young man called Bill founded Microsoft to revolutionize the computer business. Across the globe, another visionary, Gustav Rosenlew, was convinced that automation and robotics would be a game changer in the future. He founded Rosenlew Automation as a part of the family-owned Rosenlew companies. Minun nimeni on Helena Kumpulainen ja olen tällä hetkellä SimCorpin hallituksen sihteeri ja olen ollut Gustav Rosenlewin sihteeri. Gustav Rosenlew oli Rosenlew-yhtymän pääjohtaja ja hän oli hyvin kiinnostunut kaikesta uudesta teknologiasta ja halusi kehittää uusia tuotteita ja tuoda niitä perinteiseen Rosenlew-yhtymän teollisuuskonseptiin. Hän liikkui maailmalle silmät auki ja osasi katsoa tulevaisuuteen. Naapurin pojan kanssa päätettiin lähteä sitten Tekulle. Luin ihan tosissani, koska sain kuulla, että luokan paras pääsee suoraan Rosenlewille töihin. Tosiaan nimi on Tero Peltomäki ja minulla on sitten 42 vuotta yhteistä historiaa SimCorpin kanssa, joka sitten alkoi tuolta vuodesta 1981 oikeastaan Rosenlewin suhteen 1983. Olen aloittanut sitten ehkä tässä itse robotiikan parissa. Silloinhan monet poliitikotkin vaati, että täytyy Suomeenkin tulla robottivero. Että kun tämä robottihan vie työpaikat kaikilta ihmisiltä, niin täytyyhän se nyt jotenkin korvata. No, mun nimi on Mirka Leino ja mä tuun Satakunnan ammattikorkeakoulun RoboAI-tutkimus- ja tuotekehityskeskuksesta. No 70-luvulla robotiikka ja vielä 80-luvullakin robotiikka oli kyllä ihan selkeästi sitä, että otettiin joku kappale jostain ja siirrettiin se jonnekin. Silloin oli tosi tarkkaa, että se kappale, mikä noukitti, tuli aina siihen samaan kohtaan, jolloin se mekaaninen ratkaisu, millä se kappale siihen tuotiin, niin sen täytyy olla tosi tarkka. Ja sitten sillä robotilla oli joku rooli. Robotit ei ollut millään tavalla niin monipuolisia, mitä ne on nykyään. Se oli niin kuin alku, mistä lähdettiin viemään asioita eteenpäin. Ja sanotaan, että ne oli hyvin yksinkertaisia sellaisia tehtäviä, että kuka vaan ihminen olisi voinut ne tehtävät tehdä nopeampaa. Mutta sitten jos ajatellaan, että se robotti yleensä sitten pystyi työskentelemään 3 vuorossa 7 päivää viikossa ja 52 viikkoa vuodessa ja niin edespäin, niin se oli merkittävää. No kyllä Rosenlew Automation oli ihan merkittävässä roolissa. Ensimmäiset robotit Suomessa tehtiin Rosenlew Automationilla ja he lähti viemään asiaa voimakkaasti eteenpäin, että sillä oli merkittävä rooli. He tekivät sitten siellä työkalutehtaan tiloissa ensimmäisiä protoja sekä ensimmäisiä laitteita sitten heidän omille tehtailleen. Mutta kyllähän se ponnahduslauta oli sitten se, että Finnvalco, joka oli Kalevi Sorsan innostus perustaa kuvaputkitehdas Suomeen, Imatralle. Ja me toimitimme silloin 1946 tällaista robotin omasta laitetta sinne Finnvalcon tehtaalle. Vaikka olemme nyt monessa suhteessa hyvässä asemassa kilpailijoihimme nähden, olemme tietoisia siitä, että kovilla kansainvälisillä markkinoilla menestyy vain yritys, joka voi osoittaa alueellaan ylivoimaista osaamista. Aika iso asiakaskunta löytyi USAsta just nimenomaan näiden kuvaputkirobottien kanssa. Strategian mukaisesti niin USAhan haluttiin sitten enemmän jalansijaa ja sieltä haettiin sitten sellainen automaatioyhtiö, joka oli sitten ajautunut lyhyessä ajassa vaikeuksiin. Vuonna 1986 niin Rosenlew-yhtiön hallitus meni sitten sinne Chicagoon katsomaan tätä yhtiötä ja siinä kävikin sitten niin päin, että tämä Rosenlew-yhtiön hallitus ei välttämättä pitänyt kovinkaan paljon siitä, mitä he siellä näkivät. Kaikki tämä yhteensä johti sitten siihen, että hallitus siellä USAssa niin kokoontui sellaisella kokoonpanolla, jossa yhtiön toimitusjohtaja Magnus Savander ja isä jätettiin kokouksen ulkopuolelle. Käsitykseni on, että siinä kokouksessa silloin päätettiin, että sen sijaan, että Rosenlew yhtiönä yrittää kehittää automaatioalansa, niin se pyrkii siitä eroon. Jo usean vuoden ajan yhtiö on ilmoittanut painopistealueikseen Rosenlew-pakkauksen
puimuriteollisuuden ja Rooselev-automaation. Tätä taustaa vasten on ymmärrettävissä se julkinen häly ja yhtiön sisäinen epävarmuus, joka syntyi, kun julkistettiin, että Oy Wärtsilä AB ja Oy Rooselev AB ovat tehneet esisopimuksen, jonka mukaan Rooselev-automaatio siirtyi Wärtsilän omistukseen. Mä sanoisin, että tässä puheessa on hiukan haikeutta siitä, että automaatio oli hänen lempilapsensa, hän oli kylvänyt sen siemenen, mutta myöskin se, että hän toivoi yhtiölle parempaa tulevaisuutta. Kaikki SIM-alkuset oli kauhean seksikkäitä silloin USAssa. Computer Integrated Manufacturing Corporation, mistä se meidän nimi tulee. Ja sitten 1986 perustettiin SimCorp Oy omaksi osakeyhtiökseen sen Wärtsilä-kaupan kynnyksellä. New possibilities with the technical expertise to make it all happen. Add to it the powerful backing of a $1 billion worldwide European company. Imagine it. We do. We're SimCorp. SimCorp is one of the few companies in the world with a complete in-house capability for planning, engineering, manufacturing, and implementing SIM systems. Ei arkailtu tarttua aika mittaviin teollisiin haasteisiin. Aina ei tietysti se taloudellinen lopputulos tainnut olla ihan kaikkein paras kaikissa projekteissa, mutta se kuitenkin se osaaminen löytyi. Kaikki työskenteli niin kuin saman päämäärän eteen, niin sitten sitä tulostakin syntyi. et se oli sellaista huoletonta kasvun aikaa. Ei meitä kukaan silloin rajoittanut, että mitä me saataisiin tarjota, mutta kyllähän me kasvettiin. Se, että uskallettiin heti lähteä kansainväliseen vientitoimintaan, oli ihan todella niin kuin merkittävä. Se niin kuin opetti meidät kansainvälisiksi heti alussa. I ended up working in Rooselev Automation straight after I graduated from university. From the very beginning, I was quite often involved in R&D projects. Yeah, I would say that there was really this Pelle Peloton mentality in the company, at least in the R&D department. Not always was there kind of commercial grounds for the development, but still I think that kind of built the knowledge, the know-how, the skills of the people. At that time, the solution that SimCorp created, of course, they were a lot smaller. And of course, when the systems grow, the role of software becomes even more important. Eli ehkä se merkittävin, mitä tapahtui silloin 80-luvulla, oli se, että kun näitä laitteita ohjattiin niin kuin PLC:llä, eli tämmöisellä point-to-point-ohjauksella hyvin yksinkertaisella tavalla. Sen jälkeen alkoi tulemaan tämmöistä vähän intelligent softaa, eli tuli ylätason ohjelmistot. Et ei ollutkaan enää se laiteohjain, johon sitä koodia hakattiin, vaan sen yläpuolella tuli nämä PC, tuli tällaiset teollisuusohjaimet, jotka hallittikin sitä kokonaisuutta. Ja silloin meille ruvettiin palkkaa valtavasti ohjelmistoinsinöörejä lisää. Kuvaputkiteollisuus oli silloinkin meillä se ydinliiketoiminta ja me oltiin jo niin kuuluisa siellä kuvaputkiteollisuudessa, että meillä tuli automaattisesti kaikki tarjouskyselyt. Se, mikä meitä myös edisti siellä kuvaputkiteollisuudessa, oli oikeastaan sen yhteydessä kehitettiin tämmöinen modulaarinen robottijärjestelmä. Basically what we had a library of different mechanical modules. With those mechanical modules we could build different configuration of whether it was a linear robot or gantry robot, but we were using those modules from the library, and that's how we were able to answer to different customer requirements, making a robot fit for the purpose in each case. A number of production line automation systems have been completely based on the SimCorp modular concept. Its engineering flexibility is excellent. By combining a few basic modules in different ways, a large number of different robot configurations are achieved.
I think that having this modular robotics from the very beginning, I think that it was an advantage for SimCorp because we were able to realize different kind of robots quite easily because of that. Koko ajan taustalla oli se, että kuvaputkitehdas häipyy. Tiedettiin, että kaikki kehitti jo näitä flat screenejä. Että ei tämä voi olla, niin kuin, että tämä jatkuu tämmöistä valtavien kuvaputkimöhkäleiden niin kuin kehitys. After 10 years with Wärtsilä, SimCorp was acquired by Swisslog, making it a part of a major international company in the field of logistics. However, Swisslog soon encountered financial difficulties, and in 2003, SimCorp was once again put up for sale. Olen tehnyt Suomessa noin 500 yritysjärjestelyä, joko rahoituksen hankintaa tai sukupolvenvaihdosta tai sitten myyntiä tai ostamista. Kaikki nämä elementit ovat mukana. 2003 mä näin lehdistä, että tämmöinen tilaisuus on menossa ja tartuin sitten puhelimeen ja soitin Kari Ollilalle ja kysyin, että voitaisiko tehdä MBO-järjestely tästä asiasta. Ja hän sanoi, että on sitä ajateltu ja kyllä se mahdollista on ja siitähän se lähti. Silloin oltiin taas suomalainen yhtiö. Joo, silloin kun SimCorp ostettiin, niin sen liikevaihto pyöri siinä 40 miljoonassa suurin piirtein. Ja sitten suuri osa oli näitä kuvaputkiautomaatteja tai linjoja. Ja se putosi niin kuin kerralla pois, joka oli erittäin iso isku yhtiölle. Ja ensimmäinen vuosihan oli erinomainen, mutta seuraava vuosi sitten tietysti tämä vaikutti niin paljon siihen yhtiöön, että jouduttiin tekemään erityisjärjestelyjä. Eli kyllähän sitten tuli ne vaikeat ajat. Me tiedettiin jo silloin, itsekin tiesin, että jos sen saa jotain tiettyä kauppaa, niin ehkä viikon päästä mennään nurin. Ja oli se aika paine silloin itselläkin. Me tehtiin koetilinpäätös ja näytti siltä, että marraskuussa tiedettiin, että tulee 3 miljoonan tappio. Pankki ilmoitti, että jos tulee 10 000 euronkin tappio, niin pankki kaataa yrityksen. Silloin mä sain tehtäväksi lähteä miettimään, että hei, että täytyyhän me nyt ruveta pohtimaan vakavasti, että miten me voitaisiin hyödyntää näiden isojen portaalityyppisten robottien teknologiaa muualla kuin kuvaputkiteollisuudessa. Silloin mä lähdin sitten oikeastaan miettimään ensimmäisenä just näitä elintarvikelaitoksia, muovilaatikoiden käsittelyä. Yeah, already before the color picture tube industry went down, we had a few projects. It was mainly to Finnish breweries, bakeries, dairies, and that business started gradually to replace color picture tube industry. Mä patentoitin tämmöisen multipic-menetelmän, joka oli 20 vuotta meidän kilpailuvaltti. Se oli 20 vuotta se patentti voimassa ja meidän kilpailijat ei voinut niitä kopioida. Ja edelleen nämä laitteet, jotka täällä on, niin isolta osalta perustuu siihen patenttiin. Tästä multipic-konseptista kehittyi ihan selkeästi meidän oikeastaan päätuote. Alkuvuodet oli tietysti hankalia, mutta saman tien tietenkin yhtiö lähti kasvamaan uusi oksa, joka oli tämä rengasteollisuuden automaatiojärjestelmät, ja sehän oli se, joka sitten yhtiön periaatteessa pelasti, että sinne tuli niin kuin tämmöinen vahva uusi toimiala. Ei ollut portaaliroboteilla tai roboteilla ylipäätänsä, ei ollut käsitelty renkaita pinoina tai yksittäisinä renkaina. Se lähti yhtäkkiä vetämään ihan tolkuttomasti. Ja sieltä se lähti nousee. Rengasteollisuus pelasti meidät ihan täysin silloin. Kyllähän SimCorp on toiminut monella alalla. Kaikkein ensimmäinen patruunatehtaalle, jossa laite siirsi kilon ruutiannosta ruutivaraston ja lataamon välillä, että se on ollut ensimmäinen toimitus. Sitten oli automaatiota laivalohkojen hitsaukseen, automaatiota farkkujen, taskujen ompeluun. On tehty lääketeollisuuteen laitteita, käsittelylaitteita. Ja myös sahateollisuuteen. Oikeastaan elintarviketeollisuuden melkein kaikille sektoreille, juoma, ruoka, panimot. Monessa teollisuudessa on oltu mukana.
No mä koen se sillä vahvuutena, että meillä oli mahdollisuus hakea sitä omaa paikkaamme. Jos ei me oltaisi käyty niitä kaikkia polkuja, niin oltaisiko sitten löydetty näitä, jossa me nyt ollaan vahvoja? We have been very innovative throughout the years, always, I would say. I think that it is also very important, and it has been very important, that we have been flexible enough. When we see that now it is time to change the direction, we have done so. Despite challenging times, the core of SimCorp has remained strong. The SimCorp spirit, as it's called, has been and continues to be a key element in the company's success. No, työ on ainakin vaihtelevaa. Itse asiassa kaikennäköiset vaiheet kuuluu siitä asti, kun se asiakas on päättänyt, mitä hän haluaa, niin sitten taas aletaan miettiä, että millä tavalla toteutetaan. Mä olen nyt SimCorpilla reilu 26 vuotta töissä. Ensi kesän tulee jopa 27 ja mä tulin tämän tekemään päättötyötä. Eli tämä on mun tämän alan ensimmäinen työpaikka ja sitten mä jotenkin löysin heti paikkani maailmassa. Eli en ole halunnut täältä pois. Työ on mielenkiintoista ja olen viihtynyt täällä kauan ja luultavasti viihdyn edelleenkin. Joo, silloin tietysti ensimmäisenä päivinä, kun tuli tänne, niin sai oman työpöydän ja oman lankapuhelimen. Mulla oli oma puhelinnumero, mihin saattoi soittaa. Se oli siihen vaikka nyt mä mietin sitä, niin ihan pimeätä, mutta näinhän se oli silloin hienoa. Sitten kuitenkin tämä firma on aina ollut tällä seudulla ja maailmallakin arvostettu, siis mielenkiintoinen firma, niin se oli jotenkin hienoa olla SimCorpilainen. Mä tulin SimCorpille 2012 ensimmäisen kerran sähköasentajaksi. 2017 siirryin sitten näihin laitetestaushommiin, kun valmistuin insinööriksi. Sitä tuli tehtyä siihen sitten monta vuotta oikeastaan. Nähtyy maailmaa ja mentyy tuolla laitteiden mukana sitten asennettua niitä asiakkaalle. Meillä on semmoinen tosi innostava ja innokas ja innovatiivinen semmoinen meininki aina ollut, että kaikilta voidaan pyytää apua ja kaikki auttaa toisiaan ja tehdään yhdessä näitä juttuja. Mä olen SimCorpilla 6 vuotta töissä. SimCorpilla on mun mielestä tosi hyvä työilmapiiri. Täällä ollaan enemmän kavereita keskenään kuin pelkästään tehtäisiin töitä yhdessä. Hirveän paljon jutellaan kaikesta muustakin ja sitten just sitä kautta sit myös työtehtävissä autetaan hirveästi toisiin ja puoletaan hyvin yhteen hiileen. Kyllä tähän SimCorpin identiteettiin on aina kuulunut mun mielestä tämmöinen hyvä yhteishenki. No mehän puhutaan SimCorp Spiritistä ja se todella on jotain. Että kyllä meillä on täällä todella hyvä henki. Of course we have had more difficult times, but I would still say that we have never lost that completely. It has always been there. So that's one, I would say, that important thing which contributes to the success of the whole company, because the people are what make the company after all. The period of uncertainty came to an end in 2014 when Murata Machinery, a large Japanese family-owned company, acquired SimCorp. As we understand the company more and more, we feel very familiar with the SimCorp culture, and we'd like to esteem that. I am Veli-Matti Hakala, CEO of SimCorp Group. I started at SimCorp 2016. Basically, from the week I started to work also with Murata Machinery. We were established in 1935 by my grandfather, and it's a private family-owned business. And starting at textile machinery, we extended to various industries along with the automation technology. SimCorp has a lot of advantage and attractive points, but above all, you are very strong in the tire manufacturing sector. We have really cherished the big shoulders behind us, because as a group company, as part of the Murata Group, SimCorp has a lot wider opportunity to offer the solutions, but also to convince the customers about our capabilities.
I'm Derek Rickard. I'm the Director of Sales for SimCorp North America. In 2010, SimCorp acquired the company I was working for, RMT Robotics. So since then, I've been a SimCorper. Where prior to 2010, there wasn't many automated systems by any company in North America. Starting then, some of the systems started to go in, including some from SimCorp. So it's been building ever since then. So not only does SimCorp have some good references now since 2010, but the industry is full of references. Customers can look around at other companies and know that these systems are available and reliable for them. The average North American customer is very interested in finding a partner that they can trust. Yeah, SimCorp's position in the market right now is very good. We have many references with many worldwide known brands, Fortune 500 companies, and currently working with many companies in our target industries that we've selected, with a lot of customers looking to partner with us long term. Past 10 years have been really interesting years for SimCorp. We have had a steady growth. We have remained our good position in the industry automation, and at the same time we have had a lot of growth in the Western distribution segment. Also, our customer support is becoming a locally global player in the world. Meillä on onneksi niin monipuolinen se ohjelmisto, että me saadaan se taipumaan moneksi. Eli tavallaan samoilla peruspalikoilla pystytään paljon siirtelemään erilaisia tavaroita paikasta toiseen. Ja onhan niillä ne omat piirteensä, mutta se mikä tässä firmassa on myös hienoa, että täällä ei kyllä pelätä sitä, että jos jossakin on jotain uutta, niin sitä kohti lähdetään juokseen ja pirun kovaa. Katsotaan, miten ne meidän ohjelmistot ja vermeet sopii siihen ja sovitellaan. Ja ehkä sieltä sitten joskus aina löytyy joku uusi bisnesalue. Et me ollaan sieltä pienestä autotallipajasta, joka teki kaikkea mahdollista, onnistuttu pitkän ajan kuluessa löytämään ne oikeat polut, kehittämään niihin tarvittavat teknologiat ja ohjelmistot. Tuntuu siltä, että me ollaan jonkun suuren äärellä. A couple of years ago, it was all about business case, and there's basically two main factors that is driving automation in our industry, which is first of all saving people or personal costs, or second, increasing the volume or throughput of the site, which is translated directly into revenue. Return on investment times, let's say 10 years ago, were much shorter than they are now, because we actually have a much higher demographic problem. There are no people to fulfill those orders anymore. Since the population, especially, I mean, it's not only Germany, but the Western world in general, that's getting much older. And the demands are still rising, so quite safe to say that the demand for automation is now higher than ever. My name is Pekka Nurmi. I'm Director for Digitalization and Enterprise Architecture. I think in automation we are in a verge of something big starting to happen, and that big thing is artificial intelligence. It has a good chance of changing everything. Meillä jo tänä päivänä robotit ja automaatiojärjestelmät tuottaa hirveän määrän dataa, mitä ei oikeastaan tällä hetkellä juurikaan käytetä tai käytetään kauhean vähäisesti. Tekoäly tuo sen mahdollisuuden ja tämä niin sanotun big datan hyödyntäminen tuo sen mahdollisuuden, että me tunnistetaan vaikkapa se huomen tuleva vikatilanne jo tänään ja voidaan tehdä sen eteen jotakin asioita. The AI adaptability in software is going to be a huge deal. Obviously today we won't know the mechanics, but we can see already from the examples available today that the software side on the automation is able to reconfigure itself based on the demands. We're just going to be seeing this in a more larger scale. But there's huge chances of seeing very fascinating solutions coming up. Automaatioalan suurimmat muutokset lähivuosina teollisuuden näkökulmasta liittyy varmaankin siihen, miten monipuolisesti robotteja voidaan ottaa käyttöön
Ei enää pelkästään perinteiset teollisuusrobotit häkeissä tekemässä itsenäistä työtä, vaan yhteistyörobotit ihmisen vieressä, ihminen ja robotti yhdessä tekemässä sitä yhteistyötä. Ja sitten sen kokonaisuuden monipuolistamista tuomalla niitä muitavaksi mobiilirobotteja ja kaikkea sellaista, jolla ne tehtaan automaattiset ratkaisut saadaan mahdollisimman kustannustehokkaaksi, mahdollisimman hyvin meitä ihmisiä palvelevaksi. I think many businesses think about warehouses as like a singular units, but I'm pretty sure in the future the warehouses will be more connected and AI looking into the data that the warehouses provide and the logistics automation and the transport together are going to be building up this service of network of warehouses in collaboration. Mä näen, että automaatioalan tilanne on sellainen, että kaikki yritykset, jotka haluaa automatisoida omaa toimintaansa, niin kaikilla niillä yrityksillä on mahdollisuus siihen automatisointiin. Ihmiset yhä vähemmän haluaa tehdä raskaita töitä tai kylmässä tai kuumassa. Et siihen automaatiojärjestelmä on oikein hyvä ja ihminen sitä ohjaamaan, niin mikä sen parempi. Mä uskon, että automaatioala ei ehkä enää näykään niin kuin omana alanaan, vaan automaatio on joka puolella. Se on sulautettu kaikkeen siihen, mitä me tehdään ja mitä me hyödynnetään. Jos me puhutaan teollisuuden tuotannosta, niin automaatioala on se, mihin kaikki perustuu. Jos me puhutaan meidän jokapäiväisestä elämästä, kaikesta siitä, mitä me ihmiset täällä tehdään, niin se automaatio on kaiken perusta. Kaikki meidän koneet ja laitteet ja kaikki se, mitä me tehdään, niin perustuu siihen, että se automaatio on toimivaa ja koko aika kehittyvää. I think SimCorp's role in the future in automation industry is the forerunner once again. I think we have been really bold and brave in the past and we will be that in the future. But still, I think the human is part of the automation, so we also need to take that into consideration. SimCorpin suuri vahvuus on se henkilöstö ja se yhteen puhaltamisen henki. Se on aivan uskomatonta, että kyllä se tämä henkilöstö on se, joka tämän yhtiön sydän on. SimCorp on vaikuttanut mun elämään sillä tavalla, että meillä on tosi hyvä läheinen tiimi, eli he on myös niin kuin siviilipuolella ystäviä mun kanssa. Tulee sitten vietetty muutenkin aikaa yhdessä. Kyllä SimCorp on vaikuttanut omaakin elämään tosi paljon tietysti, että tässä paljon ystäviä ja täällä töissä tietysti ja ollaan vapaa-ajallakin tosi paljon tekemisessä ja kyllä meillä on tosi tiivis yhteisö. I have been able to grow professionally, but I would say that SimCorp has also shaped me as a person. I also found my wife from SimCorp. Yes, SimCorp's distinguished character is ever-changing mentality, I think. SimCorp has shifted, even if you face some paradigm shift and you lost market, you never give up and try to find out another way. And that's very important attitude. We are very happy to keep moving together. To see how a company transforms into a multinational company, expands to new countries and embraces the different cultures and embraces new technology all the time. So it's been a really fascinating journey. Innovation and friendship. I think those are the words that describes the SimCorpers quite well and SimCorp. What matters the most is that there's a sense of belonging. Sä kuulut johonkin semmoiseen erityiseen yhteisöön. Siitä on myös ylpeä siitä, että sä oot SimCorpilla töissä. Because you can actually see the future happening and being built right here. En kyllä vaihtaisi kovinkaan montaa päivää pois. Kannatti taistella tämän yhtiön puolesta. Isä oli sen tyyppinen henkilö, että hän ystävystyi ihmisten kanssa ja työyhteisö oli hänelle tietysti hyvin läheinen, koska hän teki oikeastaan töitä yötä päivää. Tämä oli hänen lempilapsensa, tämä SimCorp. Vuosi sitten joulukuussa, kun kävin hänen kanssaan viimeisen keskustelun, hän oli SimCorpista todella innostunut ja vaikutti siltä, että hän on erittäin tyytyväinen kuulemaansa. Innostus näkyy siinä, että hän oli aikoinaan kylvänyt sen siemenen maahan, josta nyt sitten on kasvanut iso puu.